kamppailevat siellä. Ja tällä tavalla 15 sekuntia enää jäljellä. Ja Suomen kohtalona on pronssiottelu. Suomen kohtalona on pronssiottelu. Siellä käydään vielä aika tuimaa kamppailua. Jokinen ja Kaaberi näköjään ottavat vähän mittaa nyt toisistaan. 12 sekuntia peliaikaa jäljellä. Ja Olli Jokinen vähän hikeentyy nyt sitten Kaaberille ja päinvastoin. Ja tämä tietysti kuvaa sitä, että siinä nyt puolin ja toisin... Ja ennen kaikkea Ollin puolelta turhautuminen purkautuu sitten tällaiseen tilanteeseen. 56-17.